Noin. Moi, mä pelaan tänään Grow Gardenia. Mä en oo paljon kuvaillut nyt videoita, mutta... Itto, mulla on muuten hyvä farmi. En edes tiedä, että mulla on tullut. No kun on just aloittanut. Avataan mun legendaarimuna. Lehmä. Kato, moi. No hiiripä se siellä. En mä koira ota. Pupu. Paikoilla paikoilla. Pysy paikoilla. Mä en anna sulle enää mitään ruokaa enää. Ikinä. Mä kyllä oikein annakaan, jos mä annetaan sut pois. Ota nyt se! Ja mun hiiri on vähän rikki. Mä oon hakannut. Oikeesti perle. Hermo. Koira mä en halua, kun se etsii noita juttuja. Mä käyn myymässä näitä. Mä myyn teidät, jos te ette nyt... Mä tapaan teidät IRL. Jos te olisitte ihmisiä, niin mä tappaisin teidät. En mä teille puhu teille, mutta kyllä niin pupui puhuu. Hermot. Saakeli, nyt pysy paikoillaan. Mä haluun pikappaa sut. Mä olen vielä kiroilla. Mä en ollut kiroilla. YouTube-videolla. Mä oon family friend. En mä kyllä tiedä nyt. Vihdoin. Mä käyn myymässä, että saakelin puvut. Tuolla on 2 Fairia. Minä tarvitsen Fairia. Jotain nyt pois. Jotain pesuainetta. Mä oon mennyt sellainen. Please, tästä jotain paljon. Tää hitto iso. 16 on niin mitään vittu. Bambu. Vähän palannut paikat, jos tuolla on jotain hyvää, mutta mulla ei riitä rahaa, kattokaa. On köyhä. Kuin hyvin noi pepperit. Mulla ei oo kauhean hyvä farmi, kattokaa.
Ei täällä ole tilaa mihin laittaa näin bambua. Nyt mä pystyn laittamaan näitä perään. Onko mä pistänyt? No en. Tää peli on niin fiksu, että hän pystyy laittaa bambua, koska tää on farmipeli. 2 enää bambua. No vihdoin. Mulla oli tässä niinku tilalla niinku semmonen näitä bambujakin isompi dragon fruit. Tää on siis mun eka Roblox-video. Ja mä en tiedä mitkä diskot on ollut. Mä sanon myös. Luokkakaveri, no ei kaveri, tyttö sanoo, että perhana Grow Garden on kuin Robloxin huonoin peli. Se on ite huono. Ite se minä älyykää vielä. Mä jakso sen glimmerillä. No aika harvista näin. Tää peli on ärsyttävä. En tiedä mitään. Mut silti mä pelaan tätä. Olis vähän alkanut ketuttaa, jos en ois saanut tuota bambureilyä. Olisi ollut silleen voi vittu. Olis pari kirjoitanaa tullut. Mä koitan editoida tän videon. Varmaan lopetan tosi, kun mä oon sellannut. Ottanut näin sellannut. Sitten kun meikäs tulee rikas. Mä en ikinä uskonut, että mä tuun tekemään Roblox-videot. Mä otan teidät hetken. Mä käyn teidän luon hetken päässä ostamassa vähän, antamassa vähän masseja. Mulla on IRL sekin joku 1 000 000 euroa. Tuolla tuo Fire. Lentävä Fire. Ei no mä oon sikaa köyhä, mulla on vaan 7 euroa. Mutta mä kuitenkaan meidän luokan köyhin on. Yhdellä meidän luokkalaisella ei ole edes rahaa. Ei yhtään. Varmaan ostanut vaan herkkuja. Mä teen jos joku päivä. Mä teen ehkä ensi vuonna. Pieni spoilaus. Mä teen ehkä ensi vuonna setupia-esittely. Kyllä mä nytten voisin.
mä tein tänään se, mä kuvaan sen, en mä tiedä mikä päivä tänään on. Mä kuvaan sen tänään, mutta mä en tiedä milloin se tulee tulla. Käydään vielä tämän jälkeen siitä shopissa, sit mä lopetan tän. Miljoona. 1,3 miljoonaa. Mitä täällä puhuttiin? Mä tiedän. En osaa englantia kauhean hyvin. Kokonatti. Nyt täältä vaan ei mitään. Hei. No lopetan se video nyt.